No niin, tänään me tehdään vähän marjasörsseliä. Sori, jos tuo kuulostaa vähän ällöttävältä. Mut meillä on mustikoita, vadelmia, kippo ja lusikka. Eiköhän aleta tekemään. Eka otat vähän vadelmia. Sitten ja sitten vähän pidempi video. Laitat ne kulhoon. Sitten otat vähän mustikoita. Noin. Laitat nekin samalla sinne kulhoon. Sitten alat sörssäämään. Apua. Anna kameramies tekee sen. Ja noin. Marjasörsseli tehty. Siinä on ohje, miten tehdä marjasörsseliä. Heippa!